Moi! Mä oon taas täällä videon parissa ja mun on tässä, kuten näette, läpisee vähän, koska mun on Royal-palukka. Okei, tuskin saa. Mutta niin. Mä en sitä ikinä maistanut. Siis ennen suljaa en oo ikinä maistanut. Tämmönen muumin mansikkamaijuttu. Mä en tiedä onko tää lakua vai mitä. Mut jos tää on lakua mä en syö tätä. Tai kyllähän mun pitää syödä, mutta voin varautua, mä menen roskikselle, koska mä en vihaa lakua. Sieltä yksi tieto taas, mutta nyt mennään videon pariin. No mä voin ehkä aloittaa Royalista. Mä oon kyllä syönyt Royalia. Tää Royal on ainoa mitä mä oon syönyt ennen. Mutta. Mä oon unohtanut mitä tää maistuu niin, että sitten pääsee nyt ruotsiin maistaa. Ja lähtee. Hei, tää oli Royal. Aivan nyt Royal. Tätä on ehkä 6/10. Koska ehkä vähän sama kuin siihen, koska mä olen ajatellut sellaisiin kirpäisiin vähän sellaisiin. Missä on jotain makua, mutta on tässäkin jotain makua, mutta ei niin paljon mun makuun. Mutta. Se on tällä kertaa niin. Seuraavaksi aloitetaan kun seuraavaksi kertaa vaikka Japista. Ja ajassa. Jos mua jättää heissisi, koska mä en oo ikinä maistanut ennen. On tää ihan tosi hyvä. Tätä on ehkä 9/10, koska tässä on paljon enemmän makua ja ei muuta unohdin varoittaa. Te, jotka haluaa jotain makua näin, älkää ostako Royalia, esimerkiksi minä. Ja jos tykkäätte mausta tai silläin haluatte jotain makua niin, että se on semmoista tylsää juttua, niin ottakaa jappia. Ja nyt mulle jää tää. Vaikuttaa ihan hitsesti. Se on kuulunut jäljemmin. Mutta nyt maistetaan. Laitetaan kaikessa suklaalla. Jes. Okei, maistetaan. Erinomaisen tuttu maku. Tässä on kohta yhdessä. Eli nämä molemmat sai 9/10. Eli jappi. Kiusaatit pois. Eli jappi. Okei, minä en välissä jotain. Eli jappi ja mansikkasuklaa. Sai tässä välin mukaan Royal hävisi. Eli jappi ja muumi. Semmonen.
kai tässä pelissä, mutta Royal hävisi. Eli tämä video oli tässä ja nytkää peukkua tosi paljon tällekin videolle. Mun kaverit tilakkaa ja muutkin tilakkaa. Niin, nytkää peukkua tosi paljon. Mutta nähdään!